Keränenhän IFK:ssa pelasi loistavan debyyttikauden, vajosi sen jälkeen jonnekin. Ja Lukossa on löytynyt uusi elämä. Morrison ja Vahalahti pysähtyy kuin seinään. Tilanteesta tulee aika ikävä kuitenkin Lukolle. Tulee joo, se vähän kiekko karkaa siitä ja ei oikein sitten enää niin kuin irtokiekolle ketään. Mutta kattokaa tässä näin kotikatsomossa sitä, miten taklataan. Siinä on kädet alhaalla, olkapäällä tuohon olkapäätä vasten vähän. Ja katse ylhäällä. Ja katse ylhäällä. Mutta hieno taklaus, hieno taklaus. Ja peli on puolivälissä.